se on Ronimus, tässä lukko kuuruu. Kop, kop. Hei, jos sä vielä pyörittelet, miten uusi vuosi viettää, tai vaikka sulla olisi ihan selvät sävelet, niin silti. Tanhuantia 3, siellä on meidän keikka. Show kello 22, tuu mestoille, vietetään uusi vuosi yhdessä. Varmasti et rokkaavampaa iltaa löydä mistään. Tanhuantia 3, show kello 22, Ronimus venaa, nähdään mestoilla. Yeah!